Gene Hackman ei lähtenyt rauhassa. Sen sijaan hän jätti jälkeensä omaisuuden, joka pystyi ravistelemaan koko sukulinjaa, yli $80 miljoonaa käteistä, kiinteistöjä, julkistamattomia osakkeita ja sijoituksia, joita kukaan ei uskaltanut mainita. Mutta näiden hämmästyttävien lukujen takana oli painajainen, joka repi jokaisen perhesiteen. Jokainen Hackmanin jättämä dollari ei ostanut vain kartanoita ja $1 miljoonan maalauksia. Se osti myös synkimmät salaisuudet. Myöhäisillan puhelut ja epätoivoiset lähettämättömät kirjeet. Tuo raha haisi kauhulta, petokselta ja unelmista, jotka murskattiin ennen kuin ne ehtivät kuoriutua. Gene Hackman ei jättänyt perintöä. Hän jätti kirouksen. Gene Hackmania verrattiin aikoinaan Hollywoodin kuolemattomaan monumenttiin, paikkaan, jossa kerran valokeilassa olleet kasvot unohtuvat helposti. Mutta jopa kirkkaimmat tähdet haalistuvat lopulta hiljaa yötaivaalle. Viimeisinä vuosinaan Hackman valitsi epätavallisen polun, joka oli täysin erilainen kuin yleisön käsitys valkokankaasta. Ei suuria kunnianosoitusjuhlia, ei kyynelisiä jäähyväisiä kameroiden edessä, ei viimeisiä salaisuuksia paljastavia muistelmia. Gene Hackman lähti Hollywoodista lempeimmällä ja irrallisimmalla tavalla. Hän katosi. New Mexico ei ollut outo maa Gene Hackmanille. 80-luvulta lähtien hän oli ostanut kodin Santa Festä, paikasta, joka oli juuri tarpeeksi eristäytynyt. Juuri tarpeeksi villi, jotta hän pääsi pakoon elokuvapääkaupungin sokaisevaa häikäisyä. Mutkaiset punaiset hiekkatiet, tummat mäntymetsät. Ulvova tuuli hämärässä loivat kaikki täydelliset puitteet tähdelle päättää elämänsä viimeinen luku. Paikalliset kuiskasivat usein pitkästä, laihasta vanhasta miehestä, jonka kasvot ovat teräviä ryppyjä ja joka ajaa polkupyörällään pitkin pieniä kukkuloita joka päivä. Hän näyttää joltakulta, jonka olen nähnyt ennenkin, ruokakaupan myyjä sanoi kerran, mutta kukaan ei ollut varma. Gene Hackman melkein sulautui tämän pikkukaupungin ilmaan, muuttuen haaleaksi varjoksi, sulautuen vanhusten joukkoon, viettäen viimeisiä vuosiaan hiljaisuudessa. Hollywood yritti houkutella Hackmanin takaisin. Kunnianhimoisten nuorten ohjaajien tarjoukset, erityisesti hänelle kirjoitetut käsikirjoitukset, kukaan ei voinut horjuttaa hänen ympärilleen rakentamansa hiljaisuuden muuria. Olen sanonut kaiken, mitä minun on sanottava. Hän vastasi kerran lyhyesti harvinaisessa haastattelussa. 90-vuotiaana Hackmania ei enää kiinnosta maine tai omaisuus. Ainoa asia, jota hän etsi, oli rauha, ylellisyys, jota hänellä ei ollut koskaan ollut elämänsä aikana elokuva-alalla. Mutta se hiljaisuus ei ollut täysin valinta. Huhut alkoivat levitä, ja Hackmanin elämän synkempiä puolia tuli vähitellen esiin sisäpiiriläisten kuiskattujen tarinoiden kautta. Sanottiin, että hänen terveytensä heikkeni nopeammin kuin kukaan oli ennustanut. Ohikivat sydänkivut, huomaamattomat polkupyörän kaatumiset keskellä tietä. Viimeisten vuosiensa Gene Hackman oli entisen itsensä haamu. Nimeämättömien lähteiden mukaan Hackmanin perhe ei ollut niin harmoninen kuin miltä näytti. Hackmanilla oli 3 lasta ensimmäisestä avioliitostaan Faye Maltesen kanssa, 30 vuotta kestäneestä avioliitosta, joka päättyi katkeraan avioeroon. Hänen tyttärensä Elizabeth Hackman puhui kerran julkisesti isänsä kylmästä irtautumisesta, koska maine nieli kaiken sen ajan, jonka hänen olisi pitänyt viettää perheensä kanssa. Hän oli aina töissä, aina jossain muualla, hän sanoi harvinaisessa haastattelussa. Hackmanin ja hänen lastensa suhde ei koskaan ollut todella terve. Vaikka hän huolehti taloudellisesti hyvin, lastensa pyöräilyn opettaminen tai iltasatujen lukeminen olivat vain Hackman lasten mielikuvituksessa. Vuosien mittaan kertynyt välinpitämättömyys muuttui ylittämättömäksi kuiluksi. Jopa silloin, kun Hackman meni uudelleen naimisiin häntä 30 vuotta nuoremman pianistin Betsy Arakavan kanssa, ilmapiiri hänen ja hänen lastensa välillä pysyi jännittyneenä. Monet läheiset lähteet paljastivat, että Gene Hackmanin päätös asua eristyksissä ei ollut pelkästään lepoa varten. Se oli myös tapa paeta kiehuvia konflikteja oman perheen sisällä. Perhetapaamiset muuttuivat harvinaisiksi. Puhelut lyhenivät, eikä edes joulu ollut enää tilaisuus tavata. Hackman ei koskaan sanonut sitä, mutta hänen läheiset ymmärsivät. Hän pelkäsi pettymystä lastensa silmissä. Hän oli yrittänyt hyvittää rahalla, omaisuudella ja ylellisillä lahjoilla, jotka lähetettiin länsirannikolta kaupunkeihin, joissa hänen lapsensa asuivat. Mutta rahalla, kuten hänen kerran näytellyt hahmot, ei voinut ostaa arvokkainta, yhteyttä ja anteeksiantoa. Vieraantuminen saavutti huippunsa, kun Hackman jäi kokonaan eläkkeelle Hollywoodista vuonna 2004 viimeisen roolinsa jälkeen. Tervetuloa muusporttiin. Ei jäähyväisiä kollegoille, ei kunniajuhlia studioilta.
jotka pitivät häntä kerran kultaisena hanhena. Hackman katosi kuin outo tuuli, jättäen jälkeensä vain epämääräisiä huhuja traagisesta, yksinäisestä ja itsepäisestä monumentista. Santa Fe Gene Hackmanin viimeisinä vuosina oli kuin maailmasta eristetty tyhjiö. Hän vietti suurimman osan ajastaan pienessä puutalossa, Luki, kirjoitti ja maalasi maisemia. Ne, jotka olivat onnekkaita tapaamaan hänet paikallisessa supermarketissa tai huoltoasemalla, kuvailivat laihaa vanhaa miestä, jolla oli syvälle asettuneet silmät, jotka loistivat edelleen erehtymättömän terävältä. Sanottiin, että Hackman halusi istua yksin kuistilla ja katsella auringonlaskua, joka maalasi kaukaiset vuoret punaisiksi. Ne olivat ehkä niitä harvinaisia hetkiä, jolloin hän tunsi olevansa täysin vapaa. Ei kameran salamaa, ei vääriä kehuja, ei ongelmia ihmissuhteiden häiritsemiseksi. Vain hän ja tuuli ja hiljaiset, lausumattomat ajatukset. Mutta pelottavampia olivat huhut yksityisestä rahastosta, varjorahastosta, jonka Hackman oli perustanut 90-luvun puolivälissä. Kukaan ei tiennyt tarkalleen, kuinka tämä rahasto toimi, mistä rahat tulivat tai sen perimmäistä tarkoitusta. Löytyneiden asiakirjojen joukossa oli Hackmanin itselleen kirjoittama käsinkirjoitettu kirje, kuten talouspäiväkirja. Kirjeessä todettiin, että en rakentanut tätä jättääkseni taakseen varallisuutta, vaan jättääkseni taakseen hallinnan. Tämä lausunto ahdisti hänen lapsiaan, koska se todisti yhden asian. Gene Hackman ei koskaan halunnut rahansa joutuvan kenenkään muun käsiin, ei edes oman perheensä käsiin. Kun huhut Hackmanin terveydestä levisivät, Hollywood-media alkoi kaivaa viimeisiä vihjeitä hänen elämästään. Jotkut sanoivat, että Hackman oli kirjoittanut salaa testamentin vuosia sitten jakaen varansa huolellisesti eri tileille varmistaakseen, ettei kukaan voinut kiistää niitä. Toiset väittivät, että Hackman perusti anonyymin hyväntekeväisyysjärjestön, jossa hän kaatoi suurimman osan omaisuudestaan hiljaisena sovituksena lapsilleen, jotka hän oli hylännyt. Mitä vähemmän hän esiintyi, sitä enemmän Hackman joutui lukemattomien salaliittoteorioiden ja keksittyjen tarinoiden kohteeksi, mutta pienessä talossaan Santa Fessa hän vietti hiljaa viimeiset päivänsä jättäen jälkeensä paitsi loistavan uran, myös mysteereitä, jotka säilyivät silmät sulkemisen jälkeenkin. Ainoa tapa lopettaa tarina on kadota siitä. Gene Hackman kirjoitti oman loppunsa jättämällä maailman tavalla, jota kukaan ei odottanut. Uutiset Gene Hackmanin kuolemasta ilmoitettiin eräänä harmaana aamuna, ennen kuin aurinko oli edes noussut New Mexicon Red Peaksin yli. Uutiset olivat hiljaisia, ennakoimattomia, aivan kuten hänen eristäytyvä elämäntapansa viimeisen 2 vuosikymmenen aikana. Mutta heti kun tuo pieni uutinen ilmestyi hiljaa paikallisessa sanomalehdessä, se aiheutti haitan, ei vain Hollywood-mediassa, vaan itse Hackman-perheessä, jossa salaiset ovet avautuivat yhtäkkiä vuosien sulkemisen jälkeen. Hackmanin perhe ei koskaan ymmärtänyt hänen varallisuutensa määrää. Hollywood Legenda, joka piti hallussaan 2 Oscar-patsasta ja koristeli arvostetuimpia punaisia mattoja, ei epäillyt Hackmanin valtavaa omaisuutta. Mutta kuinka suuri, missä se sijaitsi ja miten se piilotettiin? Nämä olivat kysymyksiä, joihin edes lähimmät sukulaiset eivät voineet vastata. Gene Hackmanin harkintakyky ja yksinäisyys eivät olleet vain persoonallisuuden piirteitä. Ne olivat taidetta, strategiaa, jonka hän toteutti virheettömästi viimeisiin hetkiinsä asti. Aluksi hänen perheensä uskoi, että kaikki olisi suoraviivaista. Löytyi vanha käsinkirjoitettu, notaarin vahvistama testamentti vuodelta 2001, ja siinä lueteltiin muutama ilmeinen omaisuus. Talo Santa Fessa, pankkitili Kaliforniassa ja Vintage Hudson Hornet, jota Hackman oli pitänyt hallussaan nuoruudestaan asti. Arvioitu kokonaisarvo oli alle 5 miljoonaa Yhdysvaltain dollaria, mikä on mitätön summa hänen maineeseensa ja maineeseensa uransa verrattuna, mutta mitä enemmän he käänsivät vanhoja asiakirjoja, mitä syvemmälle he sukelsivat näennäisesti anonyymeillä pankkitileillä, alkoi hahmottua täysin erilainen kuva. Kävi ilmi, että nimi Gene Hackman ei ollut olemassa vain elokuvamaailmassa. 90-luvulta lähtien uransa huipulla. Hackman oli alkanut hiljaa rakentaa monimutkaista rahoitusverkostoa, joka oli kietoutunut kiinteistöihin, osakkeisiin, anonyymeihin sijoitusrahastoihin ja huomaamattomasti ulkomaille siirrettyyn rahaan. Hackman ei ollut vain loistava näyttelijä. Hän oli salailun mestari finanssimaailmassa. Ensimmäinen, joka löysi tämän johdon, oli perhejuristi, iäkäs mies, joka oli ollut Hackmanin kanssa 70-luvulta lähtien. Santa Fen varaston puuarkusta löydettyjen pölyisten papereiden keskeltä löydettiin käsinkirjoitettuja kirjeitä ja sisäisiä muistioita useista salaisista liiketoimista. Sijoitukset aloitteleviin teknologiayrityksiin,
Nevadan esikaupunkien maarahastoihin, aurinkovoimaloihin New Mexicossa. Kaikki rekisteröitiin kuoriyhtiöiden alle, joilla ei ollut suoraa yhteyttä Hackmaniin. Mutta tapahtumaketjua jäljittäessä jokainen dollari johti takaisin yhdelle tilille, alkuperäiselle tilille, jonka Hackman perusti vuonna 1993 heti toisen Oscarin voittamisen jälkeen. Omaisuuden kokonaisarvon arvioitiin kaikkien vihjeiden yhdistämisen jälkeen yli 80 miljoonaa dollaria, mikä järkytti hänen lähimmätkin uskotut. Mutta se, mikä perhettä todella hämmästytti, ei ollut rahan määrä, vaan se, kuinka Hackman oli piilottanut sen kaikki ne vuodet. Kukaan ei tiennyt tarkalleen, kuinka hän teki sen, kenen kanssa ja miksi hän valitsi tällaisen salailun. Joissakin salaperäisissä liiketoimissa Hackman käytti jopa aliaksia Sveitsiin, Cayman saarille ja Singaporeen perustettujen luottamustilien kautta. Suurin kysymys jäi, miksi Gene Hackman piilotti omaisuutensa omalta perheeltään? Eikö hän luottanut heihin? Vai oliko syvempiä salaisuuksia vielä paljastettavana? Hypoteesi alkoi levitä, ei lehdistöstä, vaan itse Hackman-perheestä. Lapset, jotka kasvoivat kuuluisan isänsä kylmyydessä, ymmärsivät nyt, etteivät olleet koskaan todella ymmärtäneet häntä. Hackman ei ollut vain emotionaalisesti etäinen. Hän oli taloudellisesti etäinen, ikään kuin pelkäsi, että murto-osan paljastaminen omaisuudestaan vetäisi hänen elämänsä loputtomiin kiistoihin. Siksi hän päätti pystyttää muureja, jotka loivat niin läpitunkemattomia taloudellisia kerroksia, etteivät edes hänen omat lapsensa päässeet niihin. Tämän salaperäisen rahaston ilmestyminen herätti välittömästi salaisia tutkimuksia. Rahaston jäljittämiseen palkattiin lakimiehiä, talousasiantuntijoita ja jopa yksityisetsivöitä, mutta kaikki joutuivat umpikujaan. Gene Hackman oli valmistautunut tähän hetkeen kauan sitten. Phantom Tillet, kuoriyhtiöiden kerrokset, jäljittämättömät käteistapahtumat. Joka kerta kun perhe otti askeleen eteenpäin, Hackman näytti ollen 10 vuotta edellä. Kun perheen lakimies julkaisi virallisen omaisuusilmoituksen, suurin osa tallennetusta oli vain jäävuoren huippu. Santa Fe Tallow, vanha auto ja muutama pankkitalletus. Lopet, todellinen omaisuus, ajautuivat edelleen jonnekin taloudellisiin varjoihin, jotka vain Hackman tunsi. Ja nyt kun hän oli poissa, tuosta salaisuudesta tuli hänen lähimmille sukulaisilleen ratkaisematon arvoitus. Ja juuri noissa kiihkeissä etsinnöissä Hackmanin perhe tajusi karvan totuuden. Oli hetkiä, jolloin ne eivät koskaan kuuluneet Gene Hackmanin elämään. Hän eli kuin yksinäinen legenda, rakasti rahaa omalla tavallaan. Piilotti sen kuin osan sielustaan ja vei nuo salaisuudet hautaan. Tuo valtava omaisuus sen sijaan, että siitä olisi tullut perheen perintö, oli nyt miehen hylky, joka päätti hylätä kaiken, myös oman perheensä, suojellakseen yhtä asiaa, ehdotonta hallintaa. Santa Fen talon vanha puinen ovi narisi kuivasti, kun se avattiin. Oviaukon läpi virtasi himmeä keltainen valo, joka tunkeutui pölyiseen tilaan, jossa lahopuun ja vanhan paperin tuoksu sekoittui talojen omaleimaiseen tuoksuun, joilta puuttui ihmisen läsnäolo. Hackmanin perhe seisoi äänettömästi kohtauksen edessä, jäätyneessä maailmassa, jossa aika oli pysähtynyt kauan sitten, jättäen vain särkyneet muistopalat hajallaan harmaalle puulattialle. He eivät itkeneet heti kuultuaan Hackmanin menehtymisestä. Menetys ei ollut vain isän, aviomiehen tai isoisän lähtö. Se oli kuin maanalaisen maanjäristyksen jälkijäristys, joka oli kytenyt vuosia, nyt purkautuu ja pyyhkäisi pois kaiken sukulaisuudesta ja luottamuksesta pitkään haudattuihin salaisuuksiin. Sinä iltana Gene Hackmanin lapset kokoontuivat vanhan puupöydän ympärille, avasivat jokaisen puulaatikon, jokaisen varaston kulmasta löydetyn vanhan kirjekuoren. Kukaan ei ollut valmistautunut siihen, mitä he kohtasivat. Näissä haalistuneissa kirjekuorissa ei ollut testamentteja tai taloudellisia ohjeita, kuten he olivat toivoneet, vaan käsin kirjoitettuja kirjeitä, joita ei koskaan lähetetty. Hackmanin tutulla vapisevalla käsikirjoituksella. Ensimmäinen kirje kirjoitettiin talvella 1995, kun Hackman oli juuri lopettanut Crimson Tiden kuvaamisen. Hän kirjoitti Christopherille, vanhimmalle pojalleen, jolle Hackman ei ollut puhunut suoraan 15 vuoteen. Kirje oli lyhyt. Vain muutama rivi. Tiedän, etten ole koskaan ollut se isä, jonka halusit minun olevan. Mutta sinun on ymmärrettävä, minun ei koskaan ollut tarkoitus kuulua kenellekään, ei edes omalle perheelleni. Nuo sanat olivat kuin kylmä veitsi, joka viipaloi Christopherin rintaan. Hän ei ollut yllättynyt lukiessaan niitä, mutta tuska lukea niitä kellastuneelta paperilta sen sijaan, että olisi kuullut ne suoraan isältään, vei silti hänen henkeään.
Seuraavat kirjeet olivat täynnä muistoja ja katumuksia. Elizabeth Hill, hänen nuorimmalle tyttärelleen. Lähetetty kertoi iltoja, joita Hackman vietti yksin olohuoneessa katsoen vanhoja perhenauhoja. Hackman kirjoitti, luulin aina, että suojelen sinua pitämällä etäisyyttä. Halusin sinun elävän ilman kuuluisuuteni varjoa, mutta nyt mieti, suojelinko vain itseäni. Tuo kirje kirjoitettiin Elizabethin 30. syntymäpäivänä, mutta se ei koskaan lähtenyt laatikosta. Jokainen kirje oli kuin pala Hackmanin sielusta, paljastaen piilotettuja puolia, joita kukaan perheessä ei ollut koskaan tiennyt. Hän ei ollut vain kuuluisa näyttelijä tai Hollywood-legenda, hän oli myös yksinäinen mies, jota repivät halu suojella perhettään ja pelko menettää itsensä isän rooliin. Mutta se ei ollut vain kirjaimia. Mitä syvemmälle Hackmanin perhe kaivautui vanhoihin laatikoihin, sitä enemmän he löysivät palasia monimutkaisesta palapelistä. Salaperäisiä rahoitussopimuksia, selittämättömiä rahansiirtoja ja, mikä huolestuttavinta, lista salaisia edunsaajia. Gene Hackman oli jotenkin luonut erillisen perintöluettelon, jossa ei ollut yhdenkään hänen perheenjäsenensä nimiä. Sen sijaan miljoonia dollareita siirrettiin tuntemattomille. Lapsuuden ystävä Kaliforniassa, entinen assistentti, joka oli jäänyt eläkkeelle 80-luvulla, ja jopa tarjoilija Hackmanin suosikkiravintolassa Santa Fessa. Miksi Hackman valitsi heidät, ja miksi hänen oma perheensä suljettiin pois? Kukaan ei osannut vastata, mutta järkytys ja kauna täyttivät huoneen, kuin aallot törmäävät, upottaen jokaisen perheenjäsenen väistämättömään tunnemyrskyyn. Ensimmäinen riita syttyi sinä iltana. Christopher löi nyrkkiään pöytään, hänen äänensä käheästi vihasta. Hän ei koskaan luottanut meihin. Kaikki, mitä luulimme tietävämme hänestä, oli valhetta. Hän eli koko elämänsä näyttelijänä, ja kuollessaankin hän näytteli oman perheensä kanssa. Elizabeth purskahti itkuun. Ei vihasta, vaan tuskasta. Hän halasi vanhoja kirjaimia rintaansa vasten, ikään kuin ne olisivat ainoa jäljellä oleva pala isästä, jota hän oli jumaloinut. Lapsuuden muistot, sunnuntai-aamut, jolloin Hackman istui lukemassa sanomalehteä ikkunan vieressä. Kaikki yhtäkkiä haalistuvat karvan totuuden edessä. Betsy Arakawa, Hackmanin toinen vaimo, istui hiljaa huoneen nurkassa. Koko heidän yhteisten vuosiensa aikana hän ei ollut koskaan todella ymmärtänyt miestä, jota hän kutsui aviomiehekseen. Hackmanin viikoittaiset katoamiset, kiireiset puhelut, ennalta ilmoittamattomat matkat muodostivat nyt kokonaisen kuvan. Hackman ei ollut vain kaukana lapsistaan. Hän oli rakentanut muureja jopa itsensä ja elämänkumppaninsa välille. Mutta emotionaalinen maanjäristys ei pysähtynyt siihen. Kun perheen lakimies julkaisi listan Hackmanin jättämistä salaisista tileistä, koko perhe oli melkein halvaantunut. Hackman oli salaa siirtänyt suuren osan omaisuudesta, yli 20 miljoonaa dollaria. Anonyymille hyväntekeväisyysjärjestölle vain kuukausia ennen kuolemaansa. Tällä organisaatiolla ei ollut erityistä nimeä. Ei julkista tietoa, vain kylmä lyhenne, GH Legacy Fund. Kukaan ei tiennyt, kuinka tämä rahasto toimi, minne rahat menevät tai mikä Hackmanin todellinen tarkoitus oli. Mutta yksi asia oli varmat. Gene Hackman oli päättänyt luottaa tuntemattomiin oman perheensä sijaan. Vanhassa talossa kyyneleet putosivat puupöydälle ja liotivat vanhoja kirjaimia. Hackmanin perhe ei ollut vain menettänyt isänsä ja aviomiehensä, vaan myös viimeisen mahdollisuuden ymmärtää, tehdä sovinnon ja kuulla häneltä myöhästyneet anteeksipyynnöt. Jäljelle jäi vain revittyjä kirjeitä. Hämäriä muistoja ja ikuisesti vastaamaton kysymys. Kuka Gene Hackman oikein oli? Epäonnistunut isä vai yksinäinen sielu viimeiseen hengenvetoon asti? Jotkut perheet ovat syntyneet paistattelemaan parrasvaloissa. Mutta toiset ovat syntyneet kantamaan legendan varjoa, niin suuren, niin raskaan varjon, että jopa miljoonien dollarien omaisuudellaan he eivät tunne olevansa erilaiset kuin kahleissa. Hackmanin perhe on täydellinen esimerkki tuosta kirouksesta. Nimi Gene Hackman ei ollut vain ylpeyden lähde Hollywoodille, vaan myös hiljainen kummitus niille, jotka kantavat hänen vertaan. Christopher ja Elizabeth, 2 lasta, jotka kasvoivat isänsä kuuluisuuden varjossa, eivät koskaan välttyneet Gene Hackmanin lasten etiketiltä, jopa aikuisina, joilla oli oma elämä. Hackman-nimi seurasi heitä kuin varjo. Heidän isänsä menestys ei jättänyt motivaatiota, vaan näkymätöntä vertailun kirousta. Kaikkia heidän saavutuksiaan verrattiin hänen oskareihinsa tai ikonisiin rooleihinsa. Ei koskaan tarpeeksi. Ei koskaan käden ulottuvilla. Ja kun Hackmanin varallisuuden salaiset ovet avautuivat hänen ja Betsy Arakawan kuoleman jälkeen, tämä taakka ei vähentynyt. Siitä tuli kultaisia kahleita, kemalteleviä, mutta tiukempia kuin koskaan.
Kun lakimiehet alkoivat lukea 100-sivuista testamenttia, jokainen sana näytti irtaavan paperista leijuen hiljaisessa huoneessa Santa Fessä. Yli 80 miljoonan USD:n omaisuus oli selkeästi listattu Kaliforniassa ja New Mexicossa hajallaan olevista kiinteistöosakkeista taidekokoelmiin, vintage-autoihin ja salaisiin sijoituksiin, joista kukaan perheenjäsen ei ollut koskaan tiennyt. Mutta näiden omaisuuksien ohella Hackman jätti joukon perintöehtoja, jotka olivat hyytävän tiukat. Yksikään perheenjäsen ei saanut käyttää Gene Hackmanin nimeä kirjoittaakseen muistelmia, tehdä dokumentteja tai myydä yksityisiä tarinoitaan. Kukaan ei saanut mistään syystä julkisesti kiistää omaisuutta lehdistössä. Erityisesti oli salainen rahasto, jonka Hackman nimesi koskemattomaksi rahastoksi. Rahasto perustettiin 90-luvulla ja yli 30 vuoteen kukaan, ei edes hänen vaimonsa Betsy, ei tiennyt tarkalleen, mitä siinä oli. Vain yksi ehto mainittiin selvästi. Jokainen perheenjäsen, joka kosketti tätä rahastoa, menettäisi välittömästi oikeuden periä kaikki jäljellä oleva omaisuus. Se oli kielletty alue, pyhä maa, jonka Hackman piti itselleen, symboli hänen absoluuttisesta hallinnastaan jopa kuolemassa. Ironista kyllä. Ekliesään Hackman ja Betsy Arakawa olivat mallin tänäpäivänä ja rauhanomaisen avioliiton ruumiillistuma. Pariskunta asui itse suunnittelemassa puutalossa 12 hehtaarin tontilla Santa Fen vuoristossa, kaukana Hollywoodin skandaaleista. Heidän pitkäaikaiset ystävänsä Daniel ja Barbara Lenahan muistivat edelleen rauhalliset iltapäivät Hackman maalaustelineessaan. Betsy haudutti hiljaa teetä ja kumpikin hymyili tyytyväisenä keskellä laajaa luontoa. He kutsuivat sitä ihanteelliseksi elämäksi. Mutta kukaan ei tiennyt, että tuon rauhallisen julkisivun alla Hackman ei koskaan lakannut hallitsemasta. Betsy itse kertoi kerran läheiselle ystävälleen, että Gene on täydellinen aviomies niin kauan kuin en koske siihen, mitä hän kutsuu henkilökohtaiseksi perintökseen. Tämä henkilökohtainen perintö ei ollut vain hänen elokuvauransa, vaan myös oikeus hallita omaa tarinaansa. Kukaan ei saanut kirjoittaa uudelleen Gene Hackmanin historiaa, ei edes hänen vaimonsa ja lapsensa. Christopher, vanhin poika, tunsi Hackman nimen kantamisen hinnan innokkaimmin. Hän haaveili ohjaajan ammatista, mutta joka kerta kun hän astui lavalle, hänen isänsä varjo loihtii, muuttaen hänestä virheellisen version Gene Hackmanista. Vaikka Christopher siirtyi yrittämään, hän ei voinut paeta odottavia katseita, eräänlaista odotusta, joka tukahdutti kaiken henkilökohtaisen yksilöllisyyden. Kun testamentti ilmoitettiin, Christopher melkein nauroi ääneen. Hän voitti. Jopa kuolemassa hän hallitsee kaikkea, jopa ajatuksiamme. Elizabeth, nuorin tytär. Lapsi, joka piileskeli aina keskeneräisiin maalauksiin, oli toivonut isänsä jättävän hänelle vapautta, mutta kylmä tappoi viimeisen toivon. Yhdelläkään rivillä ei mainittu Hackmanin tunteita tai henkilökohtaisia viestejä, vain sääntöjä, lausekkeita ja uhkauksia periytymisestä. Valtava omaisuus oli kuin heidän jalkoihinsa sidottu paino, joka raahasi heidät odotusten valtameren pohjalle, jossa Hackman istui ja katsoi kylmästi jokaisen lapsen kamppailevan. Kaikkien kiistojen keskellä huhut koskemattomasta rahastosta levisivät kaikkialle Hollywoodin perintöpiireihin. Huhuttiin, että Hackman oli salaa siirtänyt rahaa off-the-book-sijoituksiin tai jopa perustanut anonyymin hyväntekeväisyysjärjestön toisella nimellä. Kukaan ei ollut varma, kuten Hackmanin asianajaja vahvisti. En edes tiedä, mitä hän piilotti siellä. Betsy oli yrittänyt monta kertaa kysyä mieheltään, mutta joka kerta Hackman vastasi vain, on asioita, joita sinun ei pitäisi tietää, eikä myöskään meidän lastensa. Nyt, kun he molemmat olivat poissa, niistä asioista, joista heidän ei pitäisi tietää, tuli jokaista perheenjäsentä ahdistava, kalvava. Kukaan ei tiennyt. Pitäisikö heidän suojella tuota perintöä vai murskata kaikki Hackmanin jättämät salaisuudet? Ja kyynelten ja Santa Fe-olohuonetta repivien riitojen keskellä paljastui katkera totuus. Suurin Hackmanin jättämä perintö ei ollut raha tai maine, vaan murtunut perhe legendan ylivoimaisen varjon alla, johon kukaan ei uskaltanut koskea. Jos roolit näytöllä olivat vain jäävuoren huippu nimeltä Gene Hackman, hänen kuolemansa jälkeen löydetyt käsikirjoitukset, muistiinpanot ja salaiset asiakirjat olivat muistomeren kylmiä, synkkiä ja pitkään haudattuja syvyyksiä. Hackmanin talon toisessa kerroksessa sijaitseva työhuone, jonne kukaan ei saanut mennä vuosiin, ei edes Betsy, avautui vihdoin. Vanhan tammen oven takana oli maailma, jota kukaan ei ollut koskaan tuntenut. Keskeneräiset elokuvakäsikirjoitukset, jotka ovat keränneet pölyä vuosien varrella.
Henkilökohtaiset päiväkirjasivut, joissa käsinkirjoitus oli toisinaan luja, joskus vapiseva, ja salaperäiset rahahuomautukset, jotka vihjaavat hämäristä yhteyksistä vanhan Hollywood-mafian AVC:n. Tuntemattomat käsikirjoitukset, Hackmanin tosielämän elokuva, vaikka hän oli näyttelijä kuvakee. Harvat tiesivät, että Hackman halusi aina ohjata ei kaupallisia elokuvia, vaan elokuvan omasta elämästään. Löytyneiden asiakirjojen joukossa oli ainakin 3 keskeneräistä käsikirjoitusta, joista viimeinen jätti Hackmanin perheen sanattomaksi. Viimeinen tunnustusluonnos alkoi lauseella: jos on kuoleman jälkeinen elämä, haluan syntyä ilman, että kukaan tiedä kuka olen. Tämä käsikirjoitus oli Hackmanin muistiinpanojen mukaan naamioitu oma elämäkerta, joka kertoi hänen matkansa jokaisesta piilotetusta kulmasta köyhästä merijalkaväestä Oscar-palkituksi tähdeksi, mutta ei jättänyt huomiotta ensimmäisen avioliiton halkeamia, lastensa kyyneleitä ja salaisia sopimuksia Hackmanin nimen pitämiseksi kärjessä. Käsikirjoituksen marginaaleissa oli käsinkirjoitettuja muistiinpanoja Hackman vuoropuhelussa itsensä kanssa. Kuuluisuus tarkoittaa joskus sielusi myymistä. Kuinka monta ihmistä olen pettänyt säilyttääkseni nimen Gene Hackman? Sitä käsikirjoitusta ei koskaan lähetetty minnekään. Se upposi 10 muiden keskeneräisten unelmien joukkoon, unelmiin, joita Hackmanilla ei koskaan ollut rohkeutta muuttaa todeksi. Käsikirjoitusten lisäksi perhe löysi 4 henkilökohtaista päiväkirjaa vuosilta 1995–2022. Alkusivut olivat täynnä makeita muistoja Betsy Arakavasta, spontaaneista matkoista Japaniin, Ranskaan, Italian, joissa Hackman sanoi, että vasta lähtiessään Amerikasta hän tunsi olonsa todella normaaliksi, ei Gene Hackman. Mutta mitä enemmän aikaa kului, kirjoitus vääristyi ja sekaisi. Monet sivut olivat tahriintuneita mustetta, ehkä kyynelistä tai Hackmanin vapisevista käsistä hänen yksinäisinä öinä. 23. Joulukuuta 2005. Christopher ei soittanut. En voi syyttää häntä. Sanoin hänelle kerran, ettet koskaan pääse pakoon varjoani. Nyt luulen olevani varjo, joka on seurannut poikaani, koskaan päästämättä irti. 4. Elokuuta 2016. Betsy on syvässä unessa, mutta minä en. Pelkään, että kun kuolen, tästä koko talosta tulee taistelukenttä. Kukaan ei tiedä, kuinka monta salaisuutta olen piilottanut. Toivon vain, että kun olen poissa, kaikki voivat antaa minulle anteeksi. Mutta en usko, että niin tapahtuu. Jotkut sivut revittiin irti, jättäen paperille vain syviä kynäjälkiä, ikään kuin hän olisi kirjoittanut asioita, joita kenenkään ei pitäisi tietää, ja sitten poistanut ne itse. Hackmanin talousasiakirjat olivat salahuoneen omituisin kappale. Tavanomaisten kiinteistö- ja osakesijoitusten lisäksi tehtiin miljoonia dollareita siirtoja hämäriin yksityisiin sijoitusrahastoihin enimmäkseen 90-luvun lopulta alkaen. Samaan aikaan Hackman oli vähitellen vetäytymässä Hollywoodista. Epäilyttävä kohta oli, että tapahtumaluettelossa oli nimi Frankie the Fox Catalano, pahamaineinen Hollywoodin mafiapomo, jota kerran tutkittiin rahanpesusta ja riippumattomien elokuvastudioiden suojelemisesta. Hackmanin kanssa työskennelleiden huhujen mukaan hän ja Frankie olivat tunteneet toisensa 70-luvulta lähtien, jolloin Hackman kuvasi New Yorkissa. Kukaan ei tiennyt. Miksi Hackman, joka vaikutti niin oikealta, piti yhteyttä pahamaineiseen gangsteriin vuosikymmeniä? Pieni muistiinpano talousasiakirjoissa. Hackmanin käsinkirjoittama. Vanhat velat. Maksettu tavalla tai toisella. Kukaan ei ymmärtänyt, mitä nuo vanhat velat olivat. Lainaa nuoruudestaan. Salainen sopimus pitää yksityiselämänsä salassa. Vai oliko Hackman astunut Hollywoodin pimeisiin kolkoihin, joissa elokuvat olivat vain pintaa ja niiden takana oli likaista rahaa, kiristystä ja hiljaisia sopimuksia? Koskemattomassa rahastossa itsessään oli myös läpimurtoja, joissa oli mukana Shell-yrityksiä, joista suurimmassa osassa oli jälkiä Frankie Catalanosta. Vaikka Betsy Arakawa oli Hackmania lähimpänä, hän ei tiennyt mitään näistä yhteyksistä. Kun totuus paljastettiin, hän oli poissa ja otti mukanaan ehdottoman luottamuksen, jonka hän oli antanut rakastamalleen miehelle vuosikymmeniä. Gene Hackman oli poissa, mutta hänen jättämänsä salaisuudet vajostivat perhettä edelleen hitaasti, pikkuhiljaa. Jokainen päiväkirjasivu, jokainen keskeneräinen elokuvakäsikirjoitus, jokainen hämärä taloustoimi, kaikki muodostivat hiljaisen testamentin, jossa Hackman tunnusti itselleen, olen legenda.